Terve! Mun ei todellakaan pitänyt näin pian tehdä mitään uutta videota, mutta sitten kävi sillain, että mä näin tämän kyseisen uutisen ja mä suutuin. Joten mä aion nyt vähän rantata valitettavasti suomeksi, paitsi että mä saatan vahingossa vaihtaa jollain välillä englanniksi. Mut joo, tarkoitus on nyt vähän rantata tästä tapahtuneesta ja tästä, että mitä tässä artikkelissa sanotaan tai mitä niin nämä ihmiset on näin sanonut. Ja itkeä sitä, että kuinka kauhean typeriä ihmiset voi olla. Eli tämän artikkelin juttu on se, että nyt tänä vuonna abiristeilyn aikana tämmönen nuori, lukiolainen tyttö raiskattiin. Ja täällä oli sitten osa tämän laivan henkilökuntaa tarjonnut tälle tytölle sit niinku ensiavuksi promillemittaria. Että kuis kännissä olit. Sitten tältä tytöt oli kuulemma koko ajan kysytty niinku toistuvasti, että onko hän nyt, että haluatko hän nyt varmasti lähteä selvittelemään asiaa. Et osa siitä laivan henkilökunnasta oli ollut siis käsittääkseni ihan asiallisesti ja tukenut tätä tyttöä. Mut sit sieltä oli just tullut näitä ihmisiä, jotka oli tarjonnut tätä promillemittaria ja syyllistänyt tätä tyttöä. Häntä oli syyllistetty ja nöyryytetty siitä, että hänet raiskattiin. Anteeksi, mut mitä tuo? Ihan oikeesti. Anteeksi, mä suututtaa vesikone. Okei, kyllähän se nyt käsittää, että se ei todellakaan ole sen yhtiön tai sen laivan syyntä. Koska, let's face it, raiskaus ei ole koskaan kenenkään muun syytä kuin sen raiskaajan. Tää on nyt oikeesti karu fakta. Mut se, että nämä jotkut ihmiset ei taju sitä. Ja et sit ne on ollut siellä sillä, että no paljon sä joit. Mitä? Mitä helvetin väliä sillä oikeesti on? Mitä sillä tytöllä on ollut päällä? Onneksi tätä mä en ole vielä lukenut, että siltä on kysytty, että no miten sulla oli päällä? Paljon se oli juonut, koska siellä ihan monet nuoret joi. Siellä oli monta nuorta, jotka oli juonut. Mitä jos se olisi ollut joku jätkistä, joka olisi ollut ihan vitun ämpäri kännissä tai yhtä pahassa kännissä kuin sen likka? Mä en edes tiedä, oliko se likka kuin pahassa kännissä. Mitä jos se likka oli ollut relatiivisen selvinpäin esimerkiksi? Mut niin, pointti oli se, että mitä jos se olisi ollut joku jätkä, joka olisi ollut kännissä ja sitten se jätkä olisi raiskattu. Mitäs sitten? Olisiko ne silti ollut vielä silloin, no paljon sä joit? Nyt lainaan erästä ihmistä sanoa, että naisten tulee miettiä, kuinka paljon he juovat. He tietävät, mihin se voi johtaa. Really? Lähetkö sä vittu tosissaan tolle kannalle? Tässä vaiheessa oikeasti tulee taas tää, että no, eikö niiden miesten pitäisi katsoa sitä juomista? Koska ihan hyvin joku jätkä olisi voinut olla siellä kännissä, juonut vähän liikaa ja sitten tulla raiskatuksi. Eikö niiden jätkinkin pitäisi katsoa juomista? Et sillä jos nyt lähdetään syyttää siis ihmisiä. Siis mun mielestä on ihan vitun naurettavaa, että syytetään niitä uhreja, että ne nyt joi liikaa, ne pukeutui liian provosoivasti, ne oli liian provosoivia. Kun siis karu totuus oikeesti, niin kuin sanoin aikaisemmin, on se, että raiskaukset johtuu raiskaajista. Sen sijaan, että ollaan sillä, että no kyllä nyt tyttön pitäisi vähän katsoa, miten pukeutuu ja miten juo, tai jopa jätkille, että sillä katsoa nyt vähän kuin provosoiva on. Ois se, että sanokaa, opettakaa lapsille, opettakaa nuorille, opettakaa kaikille, että älkää raiskatko. Oisko mitään? Se ei ole millään tasolla uhrin vika. Mä en vaan tajua, mikä tässä nykymaailmassa on se, että pakko aina syyttää sitä uhria. Okei, nyt tällainen juttu. Humalassa oleva ihminen ei pysty ajattelemaan selvästi. Kaikkien pitäisi tietää tämä asia, että siinä vaiheessa se ajatuskulku, se kehon hallinta, se ei toimi ihan niin kuin pitäisi. Toisin sanoen humalassa oleva ihminen ei voi oikeasti antaa todellista suostumustaan. Ja mä en tiedä esimerkiksi, että onko tää tyttö ollut niin pahassa humalassa, että se ei ole pystynyt vastaamaan mitään, vai onko se ollut sit sillain semivahvassa humalassa, että se on kuitenkin pystynyt reagoimaan, vai millaisessa humalassa se on ollut. Mutta sille ei pitäisi olla mitään väliä,
Koska jos se likka on missään vaiheessa vastustanut, missään vaiheessa ollut sillä, että ei tää olekaan hyvä, ja sitten kun homma on kuitenkin jatkunut, niin se on raiskaus. Jos se likka ei ole koko vitun aktin ajan sanonut, että joo, jatketaan, joo, hyvä, ihanaa, kivaa, se on raiskaus. Se nyt valitettavasti on raiskaus. Mutta sä et voi sillä, se, että se tyttö on ollut minkään tason humalassa, sä et voi syyttää sitä tyttöä siitä, että se tyttö on tullut raiskatuksi. Sä et vaan voi syyttää uhria. Koulussa pitäisi opettaa, että älä raiskaa. Ihan sama. Kuka on kyseessä? Niinku, älä raiskaa. Ja sit mua vaan niinku naurattaa tää. Et siis nykymaailmassa on sillä just, että tyttö tulee raiskatuksi. Siltä heti kysytään, että no oliko se kuin humalassa? Mitä sulla oli päällä? Tai jotain vastaavaa, että no sanoiko se missään vaiheessa, että joo, flirtasiko se takas? Sillä ei ole mitään väliä. Siinä vaiheessa sitä suostumusta ei ole siinä oikeassa vaiheessa annettu. Sitä suostumusta ei ole annettu ja se tarkoittaa, että se on pakotettu siihen aktiin jollain tavalla tai toisella. Just sama. Kun on lukenut näitä tai kuullut näistä, että joku mies on raiskattu, niin sit sä oot tullut sillä että no, jos se ei oikeasti halunnut sitä, niin oishan se nyt pystynyt pysäyttää sen. Okei. Anteeksi nyt vaan, mut miehetkin voidaan raiskata. Toinen mies voi raiskata miehen, nainen voi raiskata miehen, kuka tahansa voi raiskata miehen. Nyt valitettavasti oikeasti näin on. Sama likkojen kanssa, kuka tahansa voi raiskata toisen ihmisen. Ja siinä vaiheessa, kun se tapahtuu, niin miksi sä syytät sitä uhria? Miksi sä sanotte, että no se varmaan halusi sitä oikeesti, koska sillä oli sellaiset vaatteet, tai koska se oli mies, niin sen olisi pitänyt pystyä kyllä vastustaa. Oh my god. Se voi silti olla raiskaus, vaikka sä sanoisit jossain vaiheessa eka joo. Ja sit myöhemmin sä toteatkin, että ei, mä en halukaan tätä. Ja sit se silti jatkuu se homma. Seksuaalista väkivaltaa. Se on edelleen seksuaalista väkivaltaa. Mä lähdin nyt vähän pois tästä alkuperäisestä keskustelustani. Mutta niin kuin sanoin, mun pointti oli se, että on ihan naurettavaa, että näitä uhreja syytetään. Mua vähän naurattaa se, että aina ollaan sillä, että naisten tulisi vähän katsoa, että miten ne pistää päälle, miten ne juo. Tai no, ois ne miehet nyt voinut vähän vastustaa sitä, että ne tultiin raiskatuksi. Ei. Sä et voi sanoa, että sen ihmisen pitää katsoa, että hän ei tule raiskatuksi. Vaan sun pitää opettaa oikeasti lapsille, nuorille, kaikenikäisille, ihan pienestä pitäen, pitää opettaa ihmiselle, että älä raiskaa, se on väärin. Ei missään nimessä. Missään vaiheessa ei ole oikeutettua käyttää toista seksuaalisesti hyväkseen. Ja tää on se, mitä mun mielestä pitäisi opettaa. Sori, mulla on niin paha raiva tällä hetkellä. Miten sivistyneet ihmiset, mä nyt oletan, että nämä ihmiset, jotka on kuitenkin ollut töissä tuolla ja on ollut tätä asiaa ratkomassa, niin miten nämä sivistyneet ihmiset on missään vaiheessa ajatellut, että no hyvä idea puhua tästä raiskauksesta A muitten kuullen, B olla sillä, että no onko sä nyt ihan varma, että sä haluat lähteä setvimään tätä asiaa, että ootko nyt aivan varma. Ja tarjonnut jotain vitun promille-mittaria sille. Ja sit vielä joku tullut siihen väliin, että no ois sen pitänyt vähän katsoa, että paljon se joi. Ajatelkaa asiaa nyt näin. Teidät raiskattaisiin. Tai teidän sisko, tai veli, tai äiti, aivan sama. Joku, joka on teille tosi tärkeä, sinä tai joku muu. Ja sitten tältä ihmiseltä kysyttäisiin, mitä sulla oli päällä? Tai, no mut, oliko se juonut? Tai, miksi et pistänyt hanttiin? Tässä vaiheessa varmaan tajuutte vähitellen, toivon mukaan, että kuinka typerää ja idioottimaista ja turhaa uhrin syyttäminen on. Musta tuntuu, että mä ehkä nyt sain vähän tätä purettua ulos. Mä saatan joskus tehdä tästä videon, jos mä käsittelen tätä asiaa vähän akateemisemmin, sanotaanko näin. Mut mun on ehkä pakko mennä rauhoittua. Hei hei!